Kristi, älä tuu pomppiin. Älä siellä ottaa kuule Sellainen, kato, mie ottaa vähän tuonne, mie ottaa. Ella nukkuu varmaan siinä, niin on aika kiva mennä nukkumaan. Ja taistoo, kato, mie on tuota serkkupaikat, mie voi vaikka laulaa. Lävättää sulla jonkun, jos se Laula jotain. niinkö siellä haluat tuoda? Led Zeppelin. Joo. Ei, se ei kuulu meidän heimoon. Zeppelin ei kuulu meidän heimoon. Romanoidi. On se Betlehemin se. Romanoidi. Joo. Romanoidi eikä paranoidi. Joo, että romanoidi pitäis vettää vielä. Jos pian kun jätän sen tuolla, niin on serkkupojalle tuolla. Lartsensonille. Slangi. Tiilomakitaristin maailmanmestari. Vetää vähän sivusta tuonne, mutta antaa vetää vaan. Ai jaa. Aika puuko. No, äläkin ole kopista, että ei pysty laulaa, katso toi noin, jos tullaan sille alueelle. Pistä kylkeä sitten, niin ei haittaa niin Ei täällä kovin pitkälle kylkiä laita. Anna armoa. Armon saat. Joo. No nyt minä Oi, saan. tosta. Ja selkää pisti heti. Oot siellä paskan jätkäs. Oot sielläkin paskana, kun pistit selkää, kun piti pistää kylkeen pikkusen. Hävetehdi selkää. Minä otan nyt pois tuota. Saatana, pistää kylkeen. No nyt on paljon parempi. Nyt on Kyllä hyvä se on jätkä. paljon parempi. Eikö nyt on hyvä jätkä? Ei haittaa yhtään. No niin, oksen on verta. Vähän tulee, mutta ei se haittaa. No se on punaista tulee, se on joulu. Joo, jouluväri. Jouluväri. Jähdään kuplato, hei. Pistä punaista tulee vaan. Saadaan joulun meininkiä tähän Noin. Ja mitäs me muutamme? Hakavia vähän. Tiedä kun tää perkele puhut. No niin. Oksina punaista, niin saadaan joulun tuntua. Hyvä. Varten pelannut lasin tuohon kyrjösiin. No niin, kato, saadaan pitää paikat siistinä. Kaiken mulla ruumiit saadaan oksina tänne ympäriinsä. No niin, hyvä. Työt ja... Se on kuivumaan laitettu. Ei mahda mitään. Aurasta avata. Hei, syökö joku vielä jotain?